Vapaamuuraritemppelissä, sitä kutsutaan temppeliksi, vaikka se ei ole mikään palvontapaikka, on erilaisia koristeita ja esineitä, mitkä on tämmöisiä rituaalisesti merkittäviä asioita. Ruutulattia on yksi ehkä tunnetuimpia vapaamuurillisia tämmöisiä symboleja. Yleismaailmallisesti symboliikassa ruutukuviohan, tai mustavalkoinen ruutukuviohan kuvastaa dualistisuutta, eli ihmisen hyvää ja pahan taistelua keskenään. Tähti taivas taas on meidän kattona, eli ollaan ikään kuin tämmöisen universaalin asian äärellä, ollaan ikään kuin, tietyllä tavalla taivaan alla, että niin kuin ollaan sitä huonetta suuremmassa tavallaan tilassa. Me ei olla niin kuin pelkästään ajatuksen tasolla tai symbolisesti me ei olla pelkästään siinä huoneessa, vaan vapaamuurari tulisi levitä. Se on se maailman kaikkeus. Niin, sen tulisi levitä niin kuin idästä länteen ja pohjoisesta etelään ja syvimpään maan ytimeen. Niin, sinne ihan niin syvälle kuin löytyy ja niin korkealle kuin pääsee ja vähän siitä yli vielä. Ja mun ajatuksen mukaan se tähtitaivas kuvastaa sitä nimenomaan, että meidän ei pitäisi rajoittaa sitä vapaamuurariutta pelkästään tähän tilaan, vaan viedä se niin kuin ulos sieltä niin kuin killan rakennuksesta ja toteuttaa sitä vapaamuurariutta myös sitten meidän omassa profaanissa maailmassa, eli meidän omassa elämässä muiden ihmisten kanssa. Se pukeutuminen, mikä meillä istunnoissa on, siis niin meillä on esiliinat ja meillä on kaulurit. Ja nämä esiliinat ja kaulurit, niin niistä pystyy myöskin lukemaan, ootko sä ensimmäistä astetta, toista astetta ja kolmatta astetta. Se kysymys, että onko meillä naamarit? Juu, meillä oli aikanaan korona-aikana. Vapaamuurareilla ei ole istunnoissa naamioita ja itse asiassa ei myös niin kuin vertauskuvallisesti, vaan me oikeasti pyritään olemaan aitoja veliä siellä paikalla. Vapaamuurarit ei noudata minkäänlaisia ruokavalioita. Jos katsoo meikäläistä, niin ihan kaikki menee kyllä suusta sisään. Eikä oikeastaan mitään tiettyjä muitakaan ruokailuun liittyviä juttuja. Vapaamuurarin istuntoon kuuluu ainakin täällä Suomessa aina veljesateria. Eli me kokoonnutaan sen istunnon jälkeen. Siellä on kyllä hyvät ruuat. Poikkeukset. Meillä on poikkeuksetta kyllä hyvät ruoat. Ja me kokoonnutaan aina istunnon jälkeen veljesaterialle, missä syödään yhteinen ateria, pidetään monesti vähän puheita ja ennen kaikkea keskustellaan ja vietetään aikaa yhdessä. Mä tiedän, että maailmalla on järjestöjä, missä vapaamuuraritten veljesateria ei ole niin tärkeässä asemassa. Siinä saattaa olla kahvit ja sämpylät esimerkiksi. Joissain se saattaa olla hyvinkin pitkän kaavan mukaan useampi ruoka-ateria tai annos. Ja joissain se saattaa olla, että velit itse kokkaa ruoan ja näin poispäin.